Ja. Se on se koukku sit huonosti keskellä, että se voi loksahtaa. Vielä vaan. Oota. Ei pysty kuin kuvaa. No niin, nyt se tulee itsestään. Hei. Tulee sieltä, mitä toi on? Pensaa varmaan valuu. Odota, älä vie! Jolkku renkaan päällä! Nyt on tiukalla. Vaijeri tiukalla. Tässä vaijeri. Hop. No, hyvä. Hyvä. Osu tohon petokoukkuun. Saa sen tossa jo. Voi tässä kiristyy se vaijeri vähän. Älä enääpä löys nyt. No eteenpäin, löysä vähän, nyt aja eteenpäin, löysää, ja älä enää aja eteenpäin, siinä, löysää, maassa. Follow me.